joo, virhe, mutta kumminkin. Ja vittu tähän. Oh, sun menee penneet, on tippuun. Tätä mä perätin pommut vähän hevin saman. Mä huomaan näin peilistä, että nyt meni Mikko sinne. Ja toi oli se sammu saatana siinä. Kuivahtaa. Ja nyt tässä sitä autoa joku. Joo. Mulla on ollut käsijarrukin päällä. Koko ajan. Ilmaanko tää ei menny mihinkään tää rysä? Käsijarru on ollut päällä koko aamu. Mä nimittäin ikänä käytän sitä eilen illalla, kun se on sitä nurkusta, joka on pitkällä, niin mä oon painanut. Täynnä.